podcastin Jami Kuparin Häkkiraidio ja mulla on vierellään Suomen raskausarjan mies Marko Patteri. Morjesta, morjesta. Terve, terve. Kiitos kun suostuit haastatteluun ja aloitetaan tästä pidemmittä puhetta. Kerro vähän lapsuudesta, miten sä innostuit tästä voimailusta ja kamppailusta? No oikeastaan varmaan se voimailukärpäinen puri. Me oltiin yläasteella ja sitten siinä oli semmoinen Lampisen Vesa. Vesa rupesi reinailemaan ja rupesin katselemaan, kun sillä rupesi parkourtakin täyttyä lihaksista. Ja mä olin hirveän katkera ja katelinen siitä, mutta ei helvetti, että kyllä munkin on pakko ruveta. Että naisia tai tyttöjä siihen aikaan, tyttöjä pyöri ympärillä paljon, komea kaveri, harteikas, niin tuli se kipinä siitä itselle. Ja sitten mä hommasin Frangelta Vaderin vehkeet autotalliin ja siellä mä rupesin pumppailemaan sitten niillä. Ja eka puoli vuotta mä reinasin sitten siellä ennen kuin uskaltaudun sitten salille menee. Ja siitä oikeastaan se voimailu lähti. Et sitä ennen mulla oli aika paljon semmoista kestävyysurheilua, oli hiihtoa ja juoksua pidempiä matkoja. Et mä olin semmoinen pulkanaru oikeasti, että ei näkynyt kuin korvat tolpan takaa. Hän on hoikka poika ja sitten sitä lihasta rupesi vaan tarttua. Ilmeisesti geenit oli aika suotuisat siihen lajiin. Siitä se jäi se voimailu päälle. Että 15-vuotiaasta tähän päivään asti se puntti on pysynyt elämässä ja varmaan tuonne hautaan asti sitten pysynyt. Että se on kuitenkin se yksi perusta ja henkireikä ehkä varmaankin nyt jo, että pysyy vies järjissä. Mites sitten sä innostuit näin, niin kun siirryit siitä sitten kamppailuun? No se tapahtui oikeastaan niin kuin sitten, että säännölliset kamppailureenit ja liityttiin seuraan, niin se tapahtui 2006 tammikuussa. Menin tuonne MMA Vantaan riveihin sitten tuonne Rajatorppaan kalliosuojaan. Ja sitä ennen Tampereella, kun toimin järjestyksenvalvojan hommissa, meillä kävi semmoinen opettaja, jolla oli useammasta lajista oli musta vyö, tämmöinen Samuel Cohen niminen kaveri Israelista. Ja hän kävi meillä sitten vetää vähän niin kuin ehkä suoraa kamppailua, mutta semmoisia niin kuin hallintaotteita, mitä nyt järkkärit voi käyttää niin kuin viranomaiskäyttöön. Ja siinä sitten tuli painettua ja innostuttua jo lajista. Ja mä mietin, että sitten kun aikanaan tämä voimanosto touhu loppuu, niin mun mielestä se, niin kuin, se siirtyminen on aika luontainen sitten kamppailua. Ei vaikka ikää jo silloin oltiin niin kuin aikamiehiä kuitenkin, mutta en mä oikeastaan ton iä antanut ikinä haitata tai olla estinä mihinkään. Että enemmän se on se asenne ja jos muuten on terve mies, niin miksei. Miten sä näkisit, että tämä sun pitkä voimailutausta, niin miten se välittyy tähän kamppailuun, urheiluun? No, muuten kuin tietysti raakana voimaa. No joo, tietysti se, että ehkä sitä yhtä osa-aluetta ei sitä tarvinnut niin paljon hioa sitä voimantuottoa, että enemmän se on sitten vaan jalostettu tähän kamppailuun, että ollaan yritetty niin kuin siitä saada hyötyä sitten räjähtävyyteen ja sitten tietysti sitä kestävyyttä on jouduttu, siihen ollaan jouduttu panostaa tosi paljon, että lihakset syö happea paljon, että meidän täytyy jaksaa tehdä se 5-6 minuuttia töitä ja lyhyellä palautuksella. Että ehkä sanotaan näin, että isompi työ just siinä kestävyydessä, mutta sitten se voimantuotto sehän on jo siellä, että enemmän vaan sitä räjähtävää voimaa sitten ollaan kehitetty nopeusvoimaa. Oikeastaan no, näillä eväillä ollaan mennyt. Ihan mielenkiintoista vielä tuosta sun voimailusta, niin mitkä on sun parhaat tulokset niin raaka kuin välinepuolellakin? Raakana vuonna 2003 Tampereen NS-hallissa parhaat tulokset oli kyykyssä 325, penkki 20 ja maastaveto 340. Eli ne oli pelkällä vyöllä tehtynä ja sitten varustekisassa olikohan se nyt 2002 tuossa Kallion urheilutalolla tai Helsingin urheilutalolla. Siinä oli VPC-liiton MM-kisat, jossa sain pronssia, koska meitä oli vain kolme osanottajaa. Kyykyssä oli 370, penkissä 240 ja vedossa oli 355. Eli tuli sitten 965 sitten yhteistulos. Raakana yhteistulos oli 875 ja varustalla 965. Joo, no mitäs sitten perustreeniviikko, miten se jaattuu, niin kuin, että kuinka paljon siinä on kamppailua, kuinka paljon sitten tässä on voimailuharrastusta? No se on nyt oikeastaan mennyt sillä tavalla, että mä oon nyt semmoisen kultaisen keskitien löytänyt tuohon niin voimailuun ja sitten lajireeneihin.
Mulla on niinku keskiviikko, lauantai on punttipäivät. Myös keskiviikkona mä käyn sit aamulla puntiin, mutta mä käyn illalla sitä vielä painiin, että siitä on tullut semmoinen niinku ihan traditio. Sitten lauantai on pyytetty punttipäivälle oikeastaan pelkästään, koska se on enemmän sit semmoinen kestävyysvoittoinen punttireeni, että se on aika pitkä ja tuskallinen, että siihen niin kyllä ei jaksa enää painia, että siinä vedetään niin hapolle sitten koko ukkoon. Mutta sitten muuten riippuen kilpailusta tai tulevista, niin pyri reenaan 2 kertaa päivässä, että se aamureeni on vähän semmoinen herättelevä siihen illan teemaa mukautuen, että aika paljon omalla kropalla teen sitten kuntopiiriä. Sitä tosiaan sitä iltaa ajatellen. Ei niinku laireeni aina illalla, mutta se, että se kuntopiiri tai semmoinen herättely on sitä aamulla. Mä en tykkää juoksemisesta. Ja ei varmaan niinku kauhean suotuisaa tämän kokoisella nyt lähteä tuonne rikkoon lonkkia ja polvia ja ties mitä. Et mä yritän sitten semmoisella toiminnallisella reenillä tehdä sen sitä kuntopohjaa. Miten tarkkaan sä vahdit sun syömistä ja tiettaamista? No joo, hyvä, että otit puheesta. Mulla oli semmoinen karppauskokeilu tuossa melkein vuoden verran. Ja kyllähän siinä ukko saatiin tosi tiukkaan lavakuntoon, mutta siinä lähti lihasmassa ja lähti kyllä voimakkin saman tien. Että siinä rupesi semmoiset pienemmät kaverit viemään mua matossa ja oikeastaan siinä rupesi kellot sitten soimaan, että ei se lakeli. Eihän nyt tälleen pitänyt mennä. Että kroppa on niinku vimpan päälle, mutta sitten mikään muu ei pelitäkään enää. Ja tuli siihen tulokseen, että kun kamppailulajia harrastetaan, niin meidän on pakko niitä hiilareita syödä, kun tämä on kuitenkin aika pitkälle anaerobista. Ja aina anaerobista kun tehdään, niin polttoaine on hiilihydraatti. Eli ei siinä mennä edes hyvillä rasvoilla eikä pelkästään sillä hapella, mitä saadaan. Kyllä sitä hiilaria täytyy syödä. Mulla nyt meni se kokeilu vähän liian rankaksi oikeastaan, että mun olisi pitänyt keskeyttää se jossain vaiheessa ja sitten ehkä jatkaa sitä myöhemmin, mutta se on tullut tehty ja jos joku haluaa lisätietoa, sitten voi tulla kyselee, että kannattaako se tehdä, niin mä voin kertoa ne huonot puolet kyllä heti. Mitäs jos aletaan miettiä tätä sun kamppailuharrastusta tai uraa, niin kumpi sulla oli helpompi omaksua, pystyottelu vai painiottelu? Kyllä se oli se, joo, matto. Kyllä se oli helpompi totta kai, kun siinä pystyy sillä voimalla sitten niin paljon kompensoimaan, että se oli ihan ehdoton, että se paini tuli heti niin kuin omaksi siinä, että kyllä niin kuin pystyä on reenattu alusta asti koko ajan ja itse asiassa me jouduttiin tuossa nyt tuo painikin lopettaa hetkeksi aikaa, keskittyy ihan pystyyn niin oikeastaan nyt viime Taimaa-matsin jälkeen niin, ja jopa ennen sitä niin ollaan keskitytty pystyyn oikeastaan pelkästään ja saatiin sitä aimo askel eteenpäin ja sanotaan, että se kokonaisuus rupeaa olemaan nyt semmoinen, miten me ollaan mietitty. Et mulla on siinä ollut sitten pystyssäni alan huippuvalmentaja Suomesta. Et, ne on katsonut sitten vähän perään ja neuvonut ja niin poispäin. Nyt sanotaan, että se kokonaisuus rupeaa olemaan hyvä. Itseluottamus on pystyssä ihan ok. Tietää, että ei sen suurempaa hätää ehkä tuolle. Ja matossa sitten varsinkaan, että mitäs vaikeet Suomesta on löytää niin kuin raskaassarjalaiselle semmoista sparrikaveria? No kyllä se joo, siis kyllä se joutuu aikaa uhrata ja sit joutuu vähän tekemään sitä reissuakin, että kaikkihan ei ole tässä nurkissa. Et enemmänkin voisi olla. Sanotaan näin, että mä tiedän, että täällä on semmoiset ei niin kokeneita kavereita, että ihan rohkeasti voisi tulla sparraille, että minäkin opin niiden tyylistä, vaikka ne ei niin kokeneita olisikaan, että kumpikin oppisi ja se vaan, että sai sitä niin kuin raskaampaa kaveria siihen, niin se on aina plussaa, että ei se tarvitse välttämättä aina niin huippussa virretty kaveri olla. Kuinka vaikea sä näkisit, että sulla on niin kuin matseihin valmistuminen, varsinkin täällä Suomessa, kun on niin kuin tämä raskaan sarjan anti on aika pientä Suomessa, niin kuinka vaikea se tekee sen sun työn tekemään? No ei se kyllä tee, että enemmän se mentaalinen puoli, että saa sen pääkopan kuntoon, niin se on se tärkeä. Se kuitenkin ratkaisee, vaikka sulla olisi
kuinka huipuissa viritetty toi kroppa, niin jos pää ei pelaa siinä tai ei ole mukana, niin ei se paljon sua auta siinä sitten. Että se vaan sanotaan näin, että mielikuvitus on rajana siihen, että ottaa sitten kevyempiä ja kokeneempia kavereita ja sitten vähän kokeneita ja raskaampia kavereita. Tuossa nyt käytiin tekemään semmoinen ekskursioreissu tuonne Imatralle, mä kävin siellä sitten painiin sikäläisten kavereiden kanssa, mikä oli tosi antoisa reissu, että sitten käydään vähän kauempana reenaamassa. No ei se muuta kuin, että hyppää autoraattia ajelee. Miten paljon sä seuraat niin kuin yleisellä tasolla vapaattelua? Suomen tapahtumat kaikki, mitä tulee ja sitten UFC tietysti. Ja mutta en rupea erikseen kyllä hakee koklettaa tuolla muiden organisaatioiden tapahtumia. Et jos sieltä niin joku linkittää Facebookiin jotain, niin saata vilkasta, mutta en nyt sanota näin, että en mikään niin kuin älytön fanatiikko on, mutta se mitä nyt Suomessa tapahtuu, niin se kiinnostaa oikeastaan eniten. No sähän tällä hetkellä, mun tietojen mukaan ajattelet tälle DARE-organisaatiolle, niin kerro vähän ihmisille, että mikä tämä DARE on ja miten sä sinne päädyit? Joo, se oli viime vuoden kevättä, no aika tarkka vuosi sitten, Salorannan Jussi otti yhteyttä Facebookin kautta ja kertoi, että tämmöinen 16 miehen turnaus per painoluokka olisi tulossa, että olisiko mä kiinnostunut lähteä ottelemaan sinne, ja mä sitten totta kai sanoin, että ei muuta, ja sitten Jussista ei kuulunut pitkään aikaa mitään, mä ajattelin, että tämä on nyt varmaan haudattu tämä juttu, että siellä on sitten löytynyt jotain muuta, mutta sitten mentiin kesä yli. Oikeastaan siis syksyn korvilla sitten Jussi otti uudestaan yhteyttä, että vieläkö sä oot kiinnostunut, että täällä rupeaa olemaan hommat valmiina. Mä olin, että totta kai, että kyllä mä lähden sinne. Ja siitä saatiin sitten päivämäärät lyötyä lukkoon ja milloin lähdettiin, ja vastustajakin selvisi siinä sitten jonkin ajan päästä. Ja sinne lähdettiin ja siis tuo vapaattelu, niin sehän on pannassa vielä Taimaassa, eli sillä ei ole. Hallitus ei anna niin kuin järjestää yleisötapahtumia siellä, eli tämä oli niin kuin underground kutsu vieraille ainoastaan järjestetty tämä tapahtuma. Se oli noin 140 ihmistä oli seuraamassa tilannetta ja erittäin hyvä puitteet. Kaikki järjestettiin viimeisen päälle, homma toimi ja uskomaton fiilis siellä. En mä tiedä, kaikki meni kyllä niin nappiin, ja tästä odotellaan sitten sitä seuraavaa kutsua, että se pitäisi ensi kuussa olla, ja vielä toistaiseksi ei ole kuulunut mitään, mutta tässä nyt koko ajan odotellaan. Sä oot kuitenkin ihan valmis lähteä matsaamaan. No kyllä mä oon joo, että tässä nyt on oikeasti eletty niin kuin ihan niin kuin Dare ajatellen. Se, että tietysti voisi pikkasen useammin infoa sieltä jotain, että missä mennään, että ei tarvitsisi niin kuin ihan hermoraunaan täällä olla ja odotella. Niin sä oot nyt voitit tämän ensimmäisen matsin, niin kerro vähän siitä, mitäs meni. No siellä oli jenkkiläinen Mike Connors oli vastassa ja paperilla hänet oli rankattu korkealle siinä. Ja ei mitään, mulla meni niin kuin valmistautuminen tosi hyvin henkisesti. Mä olin varma voitosta, kävi miten kävi pisteellä tai lopetuksella. Mutta sanotaan, että tuon henkisen puolen sain kyllä niin hyvää latinkin, että ei varmaan ikinä. Ja olin kyllä vähän pettynyt siihen Maikin suoritukseen kyllä, että mä odotin paljon parempaa, että se olisi ainakin mennyt toiseen erään jopa jo. Mutta sitten jälkikäteen Maikin kanssa puhuttiin siitä, että siinä oli jonkunasteisia vammoja, mitkä sitten varmaan rajoitti sitä tekemistä siellä, ja hirveästi oli valitellut sitä, että oli paino tippunut tosi paljon sen sääolosuhteiden takia, ettei ollut pystynyt tankata nestettä tästä niin paljon. Että en tiedä sitten, onko ne vaan niin kuin palopuheita vai mitä ne on, mutta matsi päättyi yllättävän nopeasti matossa paljon potkuihin, ja kaverilta murtui pari kylkiluuta siinä sitten samassa. Onko sinulla mitään, minkäänlaista infoa seuraavasta vastustajasta? Ei ole mitään tietoa. Itse asiassa mulla ei ole niin kuin tarkkaa päivämäärää siitä tulevasta. Ainoastaan sen mä tiedän, että tässä nyt pitäisi niin kuin tässä kuussa olla yksi tapahtuma ennen sitä seuraavaa, mutta mä en tiedä, pystyykö ne noin
lyhyellä aikavälillä sitten järjestää kahta peräkkäistä tapahtumaa, että miten se sitten onnistuu. Mitä sä haluaisit sanoa suomalaisille, sanot vaikka tätä videon katselisi semmoinen 18-vuotias nuori herra, mikä on valmistanut, että tekisi mieli hirveästi aloitella vapaaottelun uraa ja olisi siistiä tehdä sitä, niin mitä sä haluaisit sanoa tämmöiselle kaverille, niin minkälaista vinkkiä? Ihan ensimmäinen se, että ei pidä kiirettä ainakaan se ottelemisen lähdön takia, tai rauhassa miettiä, että sitten kun on valmis lähteä sinne, ei ota, vaikka joku sanoisi, että mei ja vähän tulee painostusta sieltä täältä, niin sitten kun itse on valmis ja sitten treenaa sen pohjan kunnolla sinne, eli ei sinne nyt kannata puolivalmiina lähteä, koska se monen lahjakkaankin kaveri ura saattaa loppua siihen tai alkava ura, että mennään vähän puolikuntoisena, ei olla läheskään niin omaksuttu kaikkia juttuja ja sitten tulee se tappio sieltä, vaikka hinkuja olisi. Se saattaa kolahtaa nuoren kaverin luonnon päälle niin pahasti, että oikeastaan sitten kun on itse valmis ja haluaa lähteä kokeilemaan, niin sitten mennään. Että vaikka kuka sanoo siihen tai työntää eteenpäin, niin kuitenkin se päätös on siitä sitä lähettävä. Ja se treenaa paljon ja pitää muutenkin semmoisen niin kuin siistin elämän, ettei kauheasti räävällis missään ja keskitty siihen, mistä tykkää. Ja jos on kamppailu, niin miksei, se on erittäin hyvä, antoisa laji. Selvä. Kiitoksia, kun suostuit tulemaan haastatteluun. Kiitoksia. Ja onnea nyt tulevaan. Toivottavasti saadaan se matsi pian, sitten tietää, ketä vastaan hän tottelee. Ei muuta kuin voittaa sitten. Totta kai. Häkkiraino kiittää kuittaa.